Tervetuloa vartin katsojat, syyskuu on pärähtänyt käyntiin pörssissä maailmalla suhteellisen iloisesti, vaikka tunnetustihan tilastollisesti syyskuun on pörssivuoden heikoin kuukausi. Puhutaan tässä vartissa ihan vähän tuosta syyskuusta, mutta pääaiheena on muun muassa, miten korkojen lasku tuo suomalaisille kuluttajille miljardisäästöt. säästöt. puhutaan vähän euroalueen inflaatiosta, miksi korolaskut ei tule haparalle euroalueelle ainakaan yhtään liian aikaisin. Ihan pieni sananen ruotsi elpymisestä. Ja haluan loppuun muistuttaa, että vaikka meillä täällä kotipörssissä Hesulissa on ollut aikamoista mörnimistä viime vuodet, niin itse asiassa globaali nousumarkkina täyttää tuota pikaa jo kaksi vuotta. Tuttuun tyyliin pyydän peukuttama varttia, se piristää mieltä sekä algoritmeja. Pörssin kausiluontoisuus ja anomaliot on vähän sellainen kumma-aihe, joihin mä en yleensä tykkää varteissa – överisti keskittyä, koska kaiken alla makaava perusfilosofia on yleensä osakkeiden pitkäaikainen hodlaaminen, paitsi huonosta yhtiöstä tietysti pitää päästä salkussa mahdollisimman nopeasti eroon. Anna voittoja juosta ja katkaise tappiot, niin kuin amerikkalaiset tykkää sanoa. Joka tapauksessa ehkä näin syyskuun ensimmäisessä vartissa voi nostaa ainakin tälle anekdoottina, että tilastollisesti pörssin lyhyen historian ajan syysku on ollut keskimäärin heikoin kuukausi. Tuossa vasemmalla näkyy Jardenin Öö, naputtelemaan dataa, missä on SP500 aineistona vuodesta 1928 vuoteen 2024, ja tosiaan keskimäärin SP500-indeksi on laskenut yli prosentin syyskuussa. Huom! Se ei siis tarkoita, että SP500 laskee aina, vaan tuolla on tota, yli 40 kertaa, kun se on päättynyt myös plussalle syyskuussa, ja sitten toisaalta vähän yli 50 kertaa, kun se on jäänyt lopulta miinukselle, eli melkein kuin koliko heittoo, mutta useimmissa tapauksessa tällä kertaa koliko kuitenkin päätyy. Puna se sanonta, että selin meidän go away, myy toukokuussa ja lähde pois ja sitten käytännössä pitäisi palata. Markkinoilla lokakuussa niin tulee siitä, että varsinkin entisaikaan niin tuo anomalia oli vahvempi. Tosin käsittääkseni viime vuosina tuo on heikentynyt voimakkaasti. Sitten tietysti kun ihmiset tietää, että jotain on yleensä tapahtunut, niin sitä ruvetaan pörssissä fronttaamaan ja sitä kautta semmoiset tehottomuudet lähtee pois. Viimeisenä neljänä vuotena syyskuu on ollut harvinaisen huono kuukausi, että taas viime vuosina on mennyt ns. perinteisemmin tämä syyskuun kehitys. Tuossa oikealla puolella on Top Down Chartsilta ihan mielenkiintoinen huomio aineistovuodosta vuodesta 65 vuoteen 2021, että jos on ns. nousumarkkina, eli siis on noussut pohjalta yli parikymmentä pinnaa tai yleensä päätään kalenterivuosi on päättynyt plussalle, niin kuin se tässä tapauksessa on määritelty, niin itse syyskuu ei ole nyt hirveästi heikompi kuukausi, niin kuin tuosta näkyy tuo vihreä käppyrä keskimäärin on koko ajan papattanut ylöspäin. Sen sijaan laskumarkkinoissa toi selin meidän go away tuntuu päätään paremmin. Tosin jälleen kerran niin pieni aineisto, että mä ottaisin enemmän tuon tuommoisena hauskana kahvipöytäkeskustelun jutun juurena, josta voi hetken jauhaa. Ehkä jos haluaa yrittää ajoittaa markkinaa, niin näistä voi ottaa jotain osviittaa. Toki itsekin aina mietin, että jospa tässä syys luokakuussa tarttuisi jotain pitkään seuraamaan, niin yhtiötä yhtiöitä aika näyttää, miten tässä kuukaudessa sitten käy. Puhutaan vähän euroalueen inflaatiosta, josta tuli dataa viime viikon lopulla. Inflaatio laskee, mutta tuo palvelualueen sitkeys jatkuu edelleen. Eli siis kokonaisuutena hintatason yleinen nousu oli 2,2 prosenttia enää tota, elokuussa alustavien tietojen mukaan, mutta palvelualueensa se 4,2 se itse asiassa vähän nousi. Tosin tässä on mainittu syynä esimerkiksi Pariisin olympialaiset, mitkä olisivat ruokkinut inflaatiota. EKPllehan tämä on vähän kimuranttia. Tavallaan useimmat markkinakommentaattorit sanoivat, että tämä käytännössä sinetöi tulevan EKPn syyskuun koronlaskun, mutta toisaaltahan tuo palveluilla inflaatio, eli palvelualat siis sisältää kaikki meidän paidanpesut toisillemme, mutta myös esimerkiksi softaalan teknologiaalat ynnä muut. Jos siellä inflaatio jäkättää tuolla tasolla, missä se on kohta vuoden päivä jäkättänyt, niin kyllähän se ehkä vähän syö odotuksia siltä, että kuinka ala CKP voi korkoja laskea. Toisaalta mun mielestä on ihan aiheellista kysyä, että kun taloudessa, talouden helpyminen on ollut, ollut niin heikkoa, niin kuinka kauan palvelualoillaan se inflaatio voi tuolla tasolla jatkua, kun teollisuus on ihan kanveisissa ja luulisi sitten se heikkoiden lopulta leviävän muuhun tota, talouteen. Kyllähän janoa EKPltä niitä voimakkaita koronlaskuja, niin viimeksi luin EKPn edustaja Isabel Schnabelin teksti, missä hän vuorostaan korosti, että kuin tärkeää on pitää ne korot korkealla pitkään, kunnes se inflaatio tosiaan on siellä kahden prosentin tavoitteessa ja kuin vaikea nykyään arvioida rahapolitiikan tehokkuutta, kun taloudessa on paljon rakenteellisia muutoksia, hän varmaan viittys, viittasi. Euroopan vanhempaan väestöön tai siitä, miten teollisuuspohja rapautuu Saksassa. On paljon niin paljon eri muuttuja, että EKP joutuu vähän menee puolisokeena tai silmälapun kanssa käytännössä eteenpäin. Mutta yhtä kaikki näistä EKPn päätteen puheista, niin markkinallahan itse asiassa korot ovat laskeneet aika paljon, mitä tulee vaikka 12 kuukauden euriboriin, mikä viittaa siihen, että sijoittajat kyllä näkee asian niin, että EKP tulee niitä korkoja vahdella laskemaan, ja tosiaan kun miettii talouden heikkoutta, niin Ee, olisi ihme, jos tuo inflaatio vielä kauan pysyy tuo noin riasan tasolla. Ja tuo itse asiassa inflaatio, missä on kylläkin kaikki energiat ja muut heiluvat jutut mukana, niin sehän on melkein tuossa kahden prosentin tavoitteessa. Suomessa korkojen lasku vapauttaisi miljardeja euroja lisäkulutukseen. Tuossa tosiaan vasemmalla näkyy 12 kuukauden Euribor suttunen kuvakaappaus Suomen Pankin Sivulta ja sehän on laskenut jo kolmen prosenttia, mikä on uutinen kaikille asuntovelallisille, vaikka toki tuo tasohan on ihan huimasti enemmän, mitä se oli negatiivinen tuossa vuosikausia ennen tätä inflaation ryöppöä ja tosiaan sehän on markkinalla määräytyvä korko, mutta se yleensä liikkuu aika, se rimmaa vahvasti EKP-ohjauskoron kanssa ja käytännössä kun markkinakorot noin laskee, niin se indikoi sitä, että markkina odottaa, että se EKP-ohjauskorko tulee sieltä myös kolisemaan ennemmin tai myöhemmin alas. Ihan muutama sana tosiaan tästä slaidin mukaisesta otsikosta. Suomalaisilla on Suomen Pankkien viimeisimpien tietojen mukaan noin 106 miljardia asuntolainaa yhteensä ja keskikorko on noin 4 prosenttia. Me tiedetään, että yksinkertaisuuden nimissä melkeinpä kaikkihan noista vaihtuvakorkoisia lainoja. Ne on sidottu johonkin euriboroihin 12 kuukautta, taitaa olla se yleisin, mutta käytännössä suomalaiset, me ollaan riskejä rakastava lotto niin niinpä meillä lainat on lainattu myös ö, vaihtuva korkosia, jolloin me saadaan kaikki herkku nopeasti, jos korot laskee ja sitten vuorostaan tulee isosti duffeja sisään silloin, kun ö, korot nousee, mikä on viime vuosina niin ikävästi realisoitunut. Joka tapauksessa tästä voi tehdä muutamia yksinkertaisia laskuharjoituksia. Jos oletetaan tosiaan tuo 106 miljardin asuntolainakanta, mikä lienee ihan täys ö, fakta, ja jos oletetaan, että noihin lainoissa olisi vaikka keskimä keskimääräinen marginaali jos puoli prosenttia, se voi olla ehkä vähän enemmän, mutta oletetaan nyt puoli prosenttia. Sehän tarkoittaisi sitä, että suomalaisten korkomenot marginaalin kanssa olisi tällä hetkellä noin 5 miljardia euroa. Mutta jos Euribor olisi vaikka tuossa kolmes prosentissa, missä se nyt on, niin seuraavan vuoden sisään käytännössä, kun kaikkien korot adjustoituu uudelle asuntolainoissa, niin tota korkomenot putoisi näin 3,8 miljardia, eli säästyisi yli miljardia euroa käytännössä vuodessa. Näin siis kuluttajavinkkelistä. Toki taloudessa on aina hyvä miettiä, että asialla on kahta puolta, toisen meno on aina toisen tuloa, mutta tässä tapauksessa se, minkä tavallinen suomalainen velkainen ihminen säästää, niin sehän on itse asiassa lähinnä pankeilta pois. Ja mitä ne pankit on tehnyt sillä rahalla, ne on jakanut sen ö, osinkoina ulos vaikka omistajilleen tai näin ehkä Nordian tapauksessa tai OP, onko sitten asiakas, bonu, en, OP asiakas, mutta sieltä on tällainen enemmän sitten vuorostaan bonuksena ja muina herkkuina, miten sitä jaetaan eteenpäin. Et totta kai se, että velkaset maksaa väh vähemmän korkoja jatkossa, on käytännössä tulonsiirtoa heille ja se on pois pankeilta ja niiltä ihmisiltä, jotka saa pankeista osinkoina tai bonuksina rahaa. Mutta näin yleisesti talouden pyörimisen kannalta mun mielestä velkaisempia kannattaa suosia, koska he pistää rahaa haisemaan. Ja se kun laitetaan rahaa haisemaan, se pitää rattaat pyörimässä. Jos korot, tuosta tota, voi nopea laskea, että jos korot laskis peräti nollaan, niin tulisi silloin vuorostaa useiden miljardien säästö. Se ei ole ehkä realistinen skenaario kuitenkaan, eikä sitä harvempi odottaa. Toki täytyy aina korosta huomauttaa, että ennen tätä korkojen nousua harvempi odotti näin räväkkää korkojen nousua, vaikka paljon puhuttiin siitä, että jossain vaiheessa nollakorotkin loppuisi. Käytännössähän ne vapautuvat miljardit, mitkä kuluttajille tulee noista koronlaskuista, niin nehän voi mennä vaikka Finnairin lentomatkoihin tai ne voi mennä Nohon terasseille olueeseen tai ravintoloihin ne voi mennä vaikka kalusteisiin ja sisustukseen, ylipäätään kulutukseen. Ja totta kai Suomen talous on mittakaavassaan Puh. 250 300 miljardia euroa, eli ei tuota vaikutusta pidä mun mielestä liiotella, mutta varmasti osin kohonneet korkomenot on syöneet ihmisten intoa kuluttaa ja näin päin pois, joten korkojen lasku varmasti ainakin jossain määrin tulee sitä maan. Plus, että nuo ihmiset, joilla on todennäköisesti velkaa, on keskimäärin vähän nuorempi, ehkä suunnilleen, meitsi on 34, eli varmaan semmi samaa ikähaarukkaa isoin jengi, joka sitten on elämän isossa investointivaiheessa. Jotkut hankkii autoa ja toiset ties mitä ja osalla lapsia ja osalla sitä ja tätä ja tota ja kaikkia hankintoja. Eli just sitä kuluttavaa jengiä, joka pitää ne tota, talouden rattaat pyörimässä. Mainittako vielä tietysti, joku saattaa miettiä, että niin, mutta suomalaisilla on myös itse asiassa sata 11 miljardia, anteeksi 110 miljardia euroa talletuksia, että niistähän saa vähemmän sitten talletuskorkoa. Se on totta, mutta pankit on maksanut aika nihkeästi, niin kuin tuosta näkee keskikorko on vain 1,4 prosenttia, eli se, mitä menetetään talletuskorkoina, on huomattavasti vähemmän, mitä sitten vuorostaan hyödytään korkojen laskuina. Yksi vielä, mikä tukee EKPn koronlaskuja, palaten sekavasti siihen aiheeseen, niin toisen kvartaalin palkkasumman muutos seuraalueella oli enää 3,6 prosenttia. Ja niin kuin tuosta käppyrästä näkyy, niin se laskee nyt aika voimalla. Valitettavasti näin ei päivity kuukausitasolla, että EKP tässäkin asiassa joutuu nojaamaan itse asiassa yllättävänkin vanhaa dataa, vaikka palkkojen nopea nousu on ollut yksi pääsyistä, niin kuin, miksi pitää korot korkealla, koska ajatellaan, että tietysti kun palkat kasvaa, niin sehän mahdollistaa sen, että ihmiset voi maksaa asioista enemmän ja se taas ruokkisi sitä hintatason nousua. Mutta yhtä kaikki näiden hyytyminen viittaa siihen, että, että sieltäkin suunnalta tulisi ikään kuin normalisoitumista, vaikka Euroopan työmarkkina on pysynyt edelleen kohtuullisen vahvana, vaikka niin kuin nostopäällikköindekseissä on, niin kuin mä nostunut aiemmissa varteissa, niin on ollut huomioita, että siinä teollisuudessa tai jopa palveluissa on jonkin, verran nähtävissä heikko, mitä työllistämiseen tulee. Koronalaskuthan ei tule euroalueella yhtä liian aikaisin, niin kuin monissa varteissa korostanut. Tuli myös tuorempi ostopäällikköindeksi datoja. Sinänsä tuo komposiitti, missä on yhdistetty, toi, ei komposti, komposiitti, missä on yhdistetty palvelu- ja teollisuusalat, niin se nousi elokuun alustavien lukemien mukaan kolmen kuukauden huippuihin. Tosin aika paljon noissa ajoi Ranskan talous ja nimenomaan Pariisin Olympialaiset sen sijaan teollisuudessa jälleen kerran meno oli ihan väärään suuntaan, ja sitä esiin tukea se, että toisaalta tuli IFO-instituutin businessfiiliksi ja Saksassa mittaava kysely, joka myös on käytynyt monilta sorteilla lasku, eli Euroopan isommassa taloudessa toi homma näyttää jatkuvan kohmelon merkeissä, ja myös palvelualoilta, aiemminhan nimenomaan teollisuus on ollut se lenkki, missä on ollut taantumaa pari vuotta, mutta nyt myös palvelua näkyy happanemista. Eli siis moni viittaa siihen, että kauan varteissa ja monen sijoittajankin odottama euroalueen elpyminen on heikossa kantimissa ja tuore data viittaa siihen, että se on itse asiassa vielä heikommassa kantimissa kuin aiemmin ajateltu ja sen takia se korkojen lasku on varmastikin hyvin paikallaan sitten maa. Toisaalta, ei niin paljon paha, ettei vähän hyvääkin. Vilkaisin, mitä vuorostaan Ruotsin teollisuuden ostopäällikköindeksi kertoo, ja se ei tässä kohos tuoreiden tietojen mukaan elokuussa yli 50 lukemaan, siis mikä viittaa siihen, että aktiviteetti vilkastuu suhteessa edelliseen kuukauteen, ja tuossa on rinnastettuna euroalueen teollisuuden ostopäällikköindeksi, joka mörnii reilusti alle 50 lukemissa. Miksi Ruotsi? Sehän on semmoinen, ennen se oli pohjan suurvalta vähän eri merkityksessä, suomalaisetkin on pitki Eurooppaa jyränneet, Hevosilla, Mutta tänä päivänä Ruotsi on semmoinen teollisuuden suurvalta. Monilla voi olla se mielikuva pohjalla maista, että ne on niin kalliita, täällä ei kannata mitään tuottaa, mutta itse asiassa varsinkin Ruotsissahan on hyvinkin rikas. Teollisuuden sektori plus, niin kuin aiemmassa vartissa kävi läpi, Ruotsi on yksi Euroopan vientivetoisimpia talouksia. Toki Ruotsissa on myös tosi vahva palvelusektori ja menestysyrityksiä Spotifysta alkaen, mutta siellähän on tunnetusti tosi paljon konepajoja ja teollisuutta ja maastakin kaivetaan jotain mineraalia, jos tuollaista, niin käytännössä Ruotsin talous voi olla ihan hyvä osviitta siihen, mihin, mi, miten maailmantalouden kysyntä etenee ja mihin toisaalta Euroopankin teollisuus voisi lopulta mennä, että se, että jos Ruotsi elpyy, niin tuskin on mitenkään huono uutinen. Mainittakoon myös, että Ruotsissa muutenkin talous näyttää olevan pohjaamassa, siellähän keskuspankki on laskenut, Riikspankki on laskenut korkoja useampaan otteeseen ja asuntomarkkinakin näyttää lähtevän elpyvään, mikä voi olla hyvä esimerkki myös Suomen kohmelossa olevalle asuntomarkkinalle. Ihan loppuun lyhyesti muistutuksena, kun keskittyy Helsingin pörssiin moni sijoittaja varmasti liikaakin, niin on helppo unohtaa, että maailmalla on tosiaan se syksyllä 2022 alkanut nousumarkkina käytännössä jatkunut. Tässä on useita Euroopan indeksejä. Mähän on paljon korostanut sitä, miten Euroopan osakkeet ovat pärjänneet yllättävän hyvin viimeiset pari vuotta. Esim. Euroopan pankit ovat tuottaneet viimeisen vuodenkin sateella paremmin kuin Nasdaq-teknologiaindeksi, vaikka Euroopan pankit eivät ole suinkaan tunnettu mistään tekoälyhypestä. Ja nähän ne on ollut itse asiassa koronapohjistakin enemmän tuottavia. Toki se on ehkä vähän semmoista jossittelua, koska harvempa nyt osuu aina suoraan sinne pohjiin. Mutta kuitenkin sieltä mitattuna Euroopan pankit on itse asiassa kuumimpia sektoreita, vaikka virallisten ja otsikotasolla niitä monesti inhotaan. Toki kaikki indeksit otti myös kyykkyä tuossa elokuun alussa, varsinkin Euroopan pankit, jotka on semmoisia instituutioita, että yleensä jos maailmassa räsähtää jossain, niin ekaksi aina epäillään sitä, että onko se Euroopan pankkisektori räjähtämässä. Mutta ei nyt näyttänyt tälläkään kertaa käyvän näin, mutta monet indeksit tosiaan lähellä kaikkien aikojen huippujaan, ja tässä on vielä vähän laajemmin Stoxx 50 edustaa Eurooppaa, Nasdaq 100 niin tietysti teknologiaa, ja sitten MSCI World on käytännössä 60-70 pinnaa painosta jenkeistä, mutta kuitenkin kuvaa ehkä silleen karkeasti maailman kehitystä, niin kuin näkyy, niin tässä on pari vuotta pomppuisasti, mutta kuitenkin nouste ollaan lähellä kaikkien aikojen huippujaan, ja sen Saksan DAX, tai just vääntää uudet ATH, ihan tota, Hetki sitten. Helsingin pörssihan vuorostaan on jäänyt tonne vähän mörnimismoodiin ja siinä mielessä vähän harmista, että me ollaan missä tästä nousumarkkinasta jo käytännössä ensimmäiset kaksi vuotta. Kukaan ei tietysti kristallipallolla, ei ole semmoista kristallipalloa, tietysti on nousumarkkina tulee jatkumaan. Sekin henkkitaloudessa, kun liikaa kyllä jos oli jo kypsymisen merkkejä, mutta olisi se jos se jossain vaiheessa pääsisi kuitenkin vielä edes loppurykäsyihin mukaan jos ei muuta. Tässä on myös se hauska kontrasti, että jos seuraa tosiaan Euroopan talousuutisointia ja näin, niin voisi luulla, että tämä menisi indeksillä paljon heiko, heikommin, mutta jälleen kerran tämä on mun hyvä esimerkki siitä, miten talous ja pörssit ei aina korreloi. Euroopassa on paljon maailmanluokan vientifirmoja, maailmanluokan luksusfirmoja, lääkefirmoja ja muita, jotka puskevat indeksejä ylöspäin, huolimatta siitä, että Euroopan talous on ollut vähän heikommissa kantimissa. Kiitos Vartin katsomista. Toivottavasti tämä on paljon ajateltavaa osakemarkkinasta, omistamisesta, viimeaikaisesta talouden kehityksestä ja toki ää, myös koronlaskua iloitseville ihmisille varmasti kivaa. Kunnelta nuo nuo miljardisäästöt. Kiitos Vartin katsomista. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.